eli tuli sitten käynnisteltyä pari kertaa. Tässä lopputulos. Eli sama lapsuus vaivaa tätäkin. Ei, tää on niinku, tää on todella huono tää vetokäynnistin. Ei tää pitää olla se. Pitää hankkia se käynnistysboksi. Ei tämmöstä jaksa kukaan. No, positiivinen homma se oli, että kone kävi kumminkin, kone saatiin käyntiin, mutta sitten taas tämä. Ei olla menty kyllä parissa vuodessa yhtään eteenpäin, ainakaan näissä. Kyllä, eli mä luulin, että tää lapsuus oli korjattu tästä. Mutta ei, pitää ostaa se rotoksi, pitää ostaa, käynnistysboksi pitää ostaa. Näihin surullisiin kuviin tunnen.